Perjantai. Otatko? Mulla on auto. Kuules, Nikander. Me ollaan ajettu kimpassa jo aika pitkään. Mutta mä olen tehnyt näitä töitä 25 vuotta. Alkaa väsyttää, ymmärrätkö? Eikä pumppukaan ole enää entisensä. Mikäs siinä on? Mikään liian. Mutta ei se mitään, mulla on idea. Oma firma. 5 autoa aluksi. Ja sitten pikkuhiljaa lisää ja lisää. Ja lopulta? Taivas on raja. Valtio ja pankit tukee yrityksiä. Ennen muuta. Ja mä tiedän näistä hommista kaikki. Minä en aio kuolla ratin takana. Vaan minkä takana? Kirjoituspöydän. Ja mä tarvitsen hyvän työjohtajan. $32.70. Teistähän vuotaa verta. Niin vuotaa, loukkasin käteni. Laitetaan siihen laastari. Tulkaa mukaan. Lähet sä illalla mukaan? Mihin? Jonnekin mitään hauskaa. Joo. Cairns. Mr. and Mrs. Cairns. And your address? 51 Highway, Liverpool. Your room number is 568. Your room number is 568.
through the jungle just the other night. Oh, well, I heard a big rumble and I thought it was a fight. Oh, well, I stood and listened and began to move my feet. It was a jungle drummer doing a knockout beat. It was a jungle, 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 jungle rock. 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 Miten viikonloppu meni? Hyvin. Mulla oli helvetin mukava. Oot sä miettinyt sitä juttua, josta mä sulle puhuin? Kaikki alkaa olla valmista. Pankki on takana ja varikosta neuvotellaan. Pitäis varmaan mennä kursseihin. Sitten menen. Kaikki järjestyy. Tuli aikoinaan luvattua muijalle, että jos se lähtee mun kelkkaan, niin se saa nähdä maailmaa. Alkaa olla aika. Kyllä se mulle sopii. Se homma. Vaikka ihan kuskiksi vaan tai ihan miten vaan, jos luulet, että mä pärjään. Tietysti. Mulla on jo mainoslausekin valmiina. Luotettavaa jätehuoltopalvelua vuodesta 1986. Sehän on nyt. Niin on. Sen takia se huomataan. Aika ovelaa. Eikö? Kelpoilienkin saavuttaa, silloin kun se leimahtaa, alkuvan aurinkoja. Monta tielle sellättää, hirvatulta viehtää, yks mistä Ei tipu enää. Ei. Huomenta. Mun niska on mennyt ihan jäykäksi. Oi saatana. Mikä tuli? Mä en oo duunissa. Missä me ollaan?
Ovi on lukossa. Niinhän se yleensä putkassa on. Voi olla, että mä saan lemput duunista. No oot sä sitten ollut usein pois? En koskaan. No ei sulla sitten mitään hätää ole. Mulla ei ole duunia ollenkaan. Ei vai? Ei. Miksei? Mieti sitä. Meillä vapautui eilen yksi paikka, sä voisit saada sen ehkä. Mitä sä oikein duunaat? Roskakuski. Okei. Melarttiin. Nikander. Nähdään aamulla. Sä voit tulla aamulla 6. Viikon koeaika ja sen jälkeen kaikki oikein. Helvetin hyvä. Uskaltais vaan soittaa vielä muijalle. Kerrot, että sait töitä. Ei se auta. Daijon tulee kuitenkin. Mitäs juot? Alkoholista tulee hyvä olo. Asiat tuntuvat luistavan. Onko näin? On. Eikä oteta vielä yhdet. Ei. Miksei? Mä soitan sen jälkeen. Jos siitä on apua. No en mä nyt aio painostaa, mutta jos on joku ongelma. Minulle vai? Niin. Kuka niin on väittänyt? Ei kukaan. Ei tietenkään. Terve. Moi. Mä aina ihmettelenkin, että kuka noin vie. Minä se vaan olen. Onks käsi parantunut? Se on ihan kunnossa. Lähet sä mun kanssa huomenna ulos? Mä pääsen vasta 8. Ei se mitään. Voin mä lähteekin. Mä olen 8 tässä edessä. Hyvää yötä. I was to draw £50 from my bank in £5 notes, and then change them for you sometime. He said that if I went to the police or told anyone else, he would show the letter to my husband. Still have a note? Kenellä noi on? Mun broidi pääsee tänään yliopistoon. Nyt on huhtikuu. Mulla on joku ihme migreeni, täytyy lähteä. Älä hosu. Mennään juomaan toi johonkin. On vähän kiire. Terve. Terve. Tuu sisään. Mikä sua vaivaa? Kuin niin? Sä vaikutat hermostuneelta. Ei pidä paikkaansa. Eikö teillä ole ruoka näihin aikoihin? Ei tänään. Muija on siskonsa luona. Vai niin? Sulle ei ole sit mitään kiirettä kotiin. Ei minkäänlaista. Eiköhän lähdetä Kalliolle. Ei käy. Mikä on?
Ei vaan käy. Lääkäri on kieltä. Hemmo valehtelee todella pokkana. Täytyy ihailla. Nähdään. Terve. Ilta. Iltaa. Minne mennään? Päätä sinä. Hertta, 1. Ivari, 27. Ivari, 19. Gideon, 53. 53 viimeinen. 1, 18, 27 ja 53. 67. Ja kolmatta vielä. Gideon, 53. Hertta, 7. Ivari, 29. Hei, Mitä? odota. En usko, että tulee onnistumaan. Mikä? Mikä? Huomenta. Miten meni? Mikä? Käy alhaalla. Kukaan voi ennustaa markkinavoimien käyttäytymistä. Joskus henkilökuntaa on liikaa, joskus liian vähän. Voin kuitenkin sanoa, että itse olisin halunnut pitää sinut meillä. Sen minä uskon. Mutta ei voi tehdä mitään. Istun vaan täällä kellarissa ja vahtaa myyntikäyriä. Jossain on avattu kilpaileva yritys. Se kiinnostaa ihmisiä. Erikoistarjoukset ja muut. Meidän myyntimme laskee tilapäisesti. Sinä olet ainoa koeajalla ja saat lähteä. Valintamyymälä on armoton kone.
Toivon, että ymmärrät. Sinulla on tytär, joka lopettaa koulunsa 2 viikon kuluttua. Sitten hän tarvitsee työtä. Se on hyvin yksinkertaista. Voit olla vielä 2 viikkoa. Entä asunto? 2 viikkoa, sitten tarvitsen sen jollekulle toiselle. Taida häipyä saman tien. Miten haluat, mutta silloin menetät irtisanomisajan palkan. Kiitos. Jätkä on hullu. Kuin ne? Sain potkut. Sait vai? No sain. Miksi? Muuta vaan kai. Paska. Terve. Terve. Lähdetään. Minne? Ajelulle pois Helsingistä. Nyt hetikö? Niin. Selvä. Mun täytyy vaan ensin käydä yhden mun kaverin luona. Minkä takia? Se ei kuulu sinulle. Lähdetään sitten heti. Terve. Terve. Lainaatko rahaa? Ja jonkun siistin paikan. Laina. Anna 500. Ei oo. Minusta sä eilen sait? Maksaa ruokalasku. Voi saatana sun kanssa. Hae nyt edes joku puhdas paita. Päivää. Päivää. Teillä on kuulemma tilaa. 1 2 hengen huone vai? Ei kun 2 1 hengen huone. 2 1. Olkaa hyvä, täyttäkää nämä. No, käy. Tuut se sisällä.
Mitäs sitten, Nikander? En tiedä. Onko nälkä? Oh, Mennään syömään ravintolaan. täytyy sitten vaihtaa vaatteet. Niin. Vaihda vaan. Tavataan käytävässä. Aika hyvää vai mitä? Ihan okei. Onko sulla nyt tylsää täällä? Tarjota minun seurassa. Miten niin? Muuten vaan kysyn. Älä jännitä, Nikander. Kaikki on hyvin tänä iltana. Huomisesta en tiedä, että jos tulee huono ilma tai jotain. Mitä sä muuten minusta haluat? Minä vai? Niin. Otatko lisää viiniä? Vastaa. En minä halua kenestäkään mitään. Minä olen Nikander. Entinen teurastaja, nykyinen roskakuski. Huonot hampaat, samoin vatsa. Maksa toimii siinä ja siinä. Päässä ei ole niin kehumista. Turha kysellä, mitä minä haluan. Mutta vaan kysy. Ei kestä. Täällä on kylmä. Vai niin? En ole seurannut asiaa. Hyvää yötä. Kiitos illasta. Sisään. Toi naamiaista. Mikä tuo? Valintatalon lauantain kassa, mutta mä en saa sitä auki. Näytä. Onko täällä rahaa? On, paljonko? Mistä mä tiedän, kun mä en saa sitä auki? Odota hetki.
Älä tee mitään. Vaikka vuoksen sain surun suuren vain sen kystän. Mitä tunnen sen muita huomaamasta estän. Voiko näyttää mies tätä takaa surun ei, jos yksin jäänen sydän vaikeroi, mutta vaiennan sen äänen. Mitä mä teen näille rahoille? Niitä on liikaa, ne pitää palauttaa. Kostoks mä ne vein? Toi oli jo 3. paikka vuoden sisään, kun mut heitettiin ulos, ilman omaa syytä. Mä ajattelin mennä Floridaan niillä rahoilla, mut kaikki koneet oli jo mennyt. Enkä mä sitä paitsi saanut niitä rahoja ulos siitä boksista. Ja mun täti on käynyt Floridassa eikä siellä kuulemma ole mitään. Pari suomalaista ja jotain akuankkoja. Kyllä ne jo tietää, että mä ne vein. Mä hoidan sen niin, ettei ne huomaakaan. Se olisi kyllä hyvä. Kai sä tiedät, mitä sä teet. Tietysti. Ilona Rajamäki. Jos te kerran olette syytä rahojen katoamiseen, niin miksi ette suostu kertomaan liikkeestänne sen jälkeen, kun poistutte työpaikaltanne lauantaina tasan kello 18? Se ei kuulu teille. Sen takia. Asunnollanne te ette ollut koko viikonloppuna. Sen ovat todistajat vahvistaneet. Mitkä todistajat? Työtoverinne. Entiset työtoverinne. Teidäthän irtisanottiin ja sanotte lopettavanne saman tien. Te olette hyvin kiihtynyt. Yhtä aikaa teidän kanssanne katosi kassalipas. Kuulostaa pahalta vain. Miten sen ottaa? Ainoastaan teitä epäillään. Haluatteko, että esitän kysymykset uudestaan? Ei tarvitse. Minä... Niin.
Mitä mä sanon, jos joku kysyy? Älä sano mitään. Okei. Sano, että mä lähdin kotiseudulle. Et sä oot täältä. En. Mistä? Hämeentieltä. Mä sanon vaan, että sä häirit. Mä teen niin. Moi. Moi. Mitä maksaa yhden hengen huone? 300 aamiaisella. Entä ilman? Saman. Minä otan sen. Ei käy. Miksei? Meillä on täyttä. Olisit heti sanonut. Miksi? Terve. Onks Ilona kotona? Ei. Piti olla. Niin piti, mut se häipyi. Mihin? Ei sanonut. Vai niin? Ei. Terve. You can tease me, baby, like you tease your Palmador. And tease me, baby, God knows that how that make me feel. I said, tease me, oh, baby. Yes, tease your daddy right. Suutin saiko. You can tease me till I don't want no more. You can take me in your car, baby, and ride me over town. And love me, baby, God knows, until my love come down. I say, love me, oh, baby. Yeah, yeah. Yes, love your daddy right. You can love me till I don't want no more. Yes, love me, baby. Yes, I need some loving now, baby. I need loving now. I Mun tarvitsee lähteä töihin. Aha. Mene vaan meidän nukkumaan. Tässä on sulle lakanat. Ja pyyh. Niin näkyy. Täytyy lähteä.
kaunista. Mikä? Aurinko, meri ja linnut. On puuta. Muistatko sen supermarketin Minna? Tiedätkö missä on nyt? Nukkuu mun sängyssä. Ala mennä jo. Ei käy. Mikä sitä? Kauhu, pelko ja työvuoro. Mä hoidetaan loput. Kiitos. Et sä saa koputtaa. Tää on mun asunto. Mikä sun etunimi on? En sano. Mikset? Onko siinä joku vika? Voi ollakin. Tuu tänne. Hyvä on. Heidät on juuri palkattu. Onneksi olkoon. Me edellytämme työntekijöiltämme huolellisuutta ja täsmällisyyttä. Sihteerini neuvoo teille työnne. Minä toivon, että meidän yhteistyömme muodostuu miellyttäväksi. Ilta. Hyvää iltaa. Raaka-ainemäkö tulossa? Niin. Valitettavasti ravintola on aivan täynnä. Onko se hyvä? Ihan okei. Ketäs tää onkaan tää? Lähetäänkö himaan? Niin. Lähtää vaan. Pelaaks se vielä? Voitte sovittaa tuolla kopissa. Kiitos. Moi. Mitä sä täällä? Tuli vaan katsoa, missä on duunissa. Aika hieno. Mennäänkö johonkin kahville? Mulla on vähän kiire. Nähdään illalla. Okei. Kuka toi oli? Kuka? Paskakuski. Se oli vaan mun serkku. Jos sopii, niin voisitte tavata muualla. Taida lähteä kävelylle. Joo, mä laitan vaan nää ensin valmiiksi. Mä menen mieluummin yksin.
Hei, lainan vähän juustoa. Koska maksat takas? Muija laittaa huomiseksi maksapasteja. Ota vaan. Kiitos. Ei kestä. Anoppi tulee muuten illalla kattoo skidiä. Vai niin? Voitais mennä ulos kaikki 4. Mihin ulos? No se klassinen ilta. Ensin elokuviin, sitten kapakkaa, lärvit ruttuun. Ei Ilona varmaan suostu. Se on pakko. Niin onkin. Mä käsken sen mukaan. Se on varmaan vaan myöhässä. Niin varmaan. Menkää te vaan, mä odotan vielä vähän aikaa. Tossa on teidän liput. Meidän täytyy lähteä kiitämään. Selvit sä himmaa? Aina. Mies selviää aina kotiin. Okei. Hyvä. Noniin, Mitä? anna tulla. Mikä? Mä en tullut eilen, vaikka lupasin. Eikä myöhemminkään. Huomasin sen. Eikö sulla ole muuta sanomista? Ei. Sika. Aika kesyä. Eikö? Jos sulla on huono omatunto, niin minähän voi auttaa. Miksi olis? Mistä minä tiedän? Ehkä sä olet vain eksynyt. Ehkä et. Taida lähteä aamulla. Miksi? Et sä viihdy meillä. Ei se oo siitä kiinni. Hyvä on. Mut miksi odottaa aamu? Ootko sairas? Olen. Henkisesti. Kyllä paskat täytyy silti kerätä. Ei onnistu. Onko sulla kahvia? Mä voin keittää.
Tuo viina. Polttohautaus. Sä tiedät pirun hyvin, että täytyy olla lääkärin todistus. Tai sä saat fudut. Ei sellaista lääkäriä ole vielä syntynytkään. Lähet vai et? I got a strange kind of feeling my baby don't love me no more. Got a strange kind of feeling my baby don't love me no more. I seen my baby when she walked out that door. Oh, tell me, baby, please tell me. Tell me, baby, please tell me. Tell me why you know. Ah, baby, come back to me late at night. Oh, baby, come back to me late at night. Why you didn't come back, baby? Liino 35. Pertta 10. Ivari 18. Onni 7. Oletko tapaillut vielä sitä roskakuskia? En. Se olikin aika ruma. Miten niin? Eikä ollut. Tosi ruma. Muuten kyllä aika mukava. Eikä vähän auto. Ainakaan se ei ollut tyhmä niin kuin sun mies. Joka ikinen. Ne ei osaa edes syödä purkkaa ja kävellä yhtä aikaa. Nikander sitten osaava. Paljon muutakin. Se on nyt mielestä. Kolme kutosta. Hävisin taas, mistähän se johtuu. Sulle on voiton tahto. Entä sitten? Sullahan on skidi. Niin on. Miltä se tuntuu? Se on ihan okei. Haluatko selkääsi? Sulta vai? Niin. Sitä mä vähän arvelinkin. Kuinka niin? Muuten vaan. Ostatko videot? Mulla on jo yhdet. Mä voisin myydä. En mä toisia tarvi. Voisit laittaa ne keittiöön. Siellä on jo muija ja pesukone. Just siksi se vois katsella niitä, kun se dunaa safkaa. Oot sä mennyt jotenkin sekaisin? Minä vai? En usko. Lähdetkö illalla kaljalle? Ei onnistu muija lähteä. Niin aina. Kolme kakkosta. Nobody ever knows anything. I was pretty well through with the subject. At one time or another, I'd probably considered it from most of its various angles, including the one that certain injuries or imperfections are a subject of merriment, while remaining quite serious for the person possessing them. It's funny, I said. It's very funny, and it's a lot of fun, too, to be in love. Do you think so? Her eyes looked flat again. Olin jo saanut melko lailla tarpeekseni tästä aiheesta.
Aikanani olin epäilemättä pohdiskellut sitä jotensakin tyhjentävästi kaikilta puolilta ja miettinyt tällöin myös sitä totuutta, että erinäiset vammat ja vajavaisuudet ovat yleinen naurunaihe, vaikka pysyvätkin kantajalleen perin vakavina vikoina. Huvittavaa, minä sanoin. Kovin huvittavaa. Rakkaudessa on myös huvittava puolensa. Niinkö sinusta? Huvittavaa, minä sanoin. Kovin huvittavaa. Rakkaudessa on myös... Moro. Terve. Satuin kulkemaan ohi. Niin. Mitä äijä? Mitäs tässä? Haluatko kuonoos? En. Ala vetää sitten, meillä on asioita. Mä odotan autossa. Olen pahoillani. Susta on näemmä tullut väkivaltainen. Jep. Onko sulla kiire? On vähän. Niin varmaan. Mullakin on. Mä olen menossa tapaamaan mun siskoa. Se kävi ennen Tukholmassa yliopistoa, mutta nyt se on hulluja huoneessa. Et lähtis mukaan. En taida. Niin. See you. Mä olen niin yksinäinen. Haluatko jo sisään? Joo. Sä olet hiljainen. Me yritettiin tänne kerran Nikanderin kanssa, mutta me ei päästy sisään. Olisitte pyytäneet hovimestaria. Me vai? Mä taidan lähteä. Miksi? Tuntuu siltä. Mennään meille. Sä et ole vielä käynytkään meille. Kiitos illasta.
a tus ojos que no me miren, porque al mirarme me hacen sufrir. Que no me miren, porque me hieren. Diles que tengan piedad de mí. Dile a tus ojos Staffan! que no Ser du den där? Vadå? porque al mirarme me hacen sufrir. Har du en cigarettkompis? Not for you. Ojos perversos de ti de tu pago. Terve. Mikä sua vaivaa? Terve. Ei mikään. Mennään tupakalla. Koska sä pääst pois täältä? En tiedä. Niiden tarvitsee tutkia vielä joku sisäinen verenvuoto. Mitä duuniin kuuluu? Ihan okei. Mikkoselta meni eilen kardaan, niin jouduttiin tekemään senkin piiri. Ylitöinä vai? Joo, 120 tunti. Oot sä soittanut muuten Ilonalle? Mikset? Hyvä kysymys. Oot sä autolla? Olen. Oota vähän, mä haen mun kuten. Huomenna sä voit soittaa esimerkiksi, niin Tulin hakemaan sinua. mihin? Häämatkalle, et sinä yksin selviä. Vai en? Et. Taidat olla oikeassa. Tietysti olen. Mennäänkö? Mulla on tää työ. Hankitaan myöhemmin uusi. Mitä mieltä te olette? Sopii oikein, eli voitte maksaa kassa. Ostatteko te jotakin? Kuka tuo on? En tunne. Jos te ette osta mitään, niin minä Häivy. Kai kuulit, mitä hän sanoi. Anna olla. Pystyt sä elättämään mut? Small potatoes. Selvä on.
Mihin mennään? Tallinna on semmoisia risteilyjä. Mä haen mun takin.